Muutama aikuinen puhumaan ja sitten taas isä open mic'ia. Ole hyvä. Moi kaikki! Mä oon saanut maapaskusta. Ja mä tulin tänne teille puhumaan siitä, että noi ihmiset, jotka sanoo, että meidän pitää pelastaa tää maailma, niin ei tee mitään kenenkään hyväksi. Ne sanoo, mutta ei tee asialle yhtään mitään. Meidän pitää pelastaa tää maailma. Ja me kaikki nuoret ollaan tultu hoitaa noiden ihmisten ja isojen henkilöiden asioita, jotka ei osaa hoitaa niiden omia asioita. Tulevaisuus täällä maapallolla. Kiitos. Otetaan suora huuto kiinnolla. Pitkäs aikaa. Mikä huuto? Otetaanko se, nyt on pakko ilmastolakko. Eli vedetään vaikkapa tästä tuohon. Tää jengi, mä tänne laitaan sitten huutaan mun kanssa, nyt on pakko. Ja te huudatte mun kanssa ilmastolakko. Te saatte aloittaa. Me saadaan aloittaa. Meidän jengi, me huudetaan tosi kovaa, eiks niin? Ja me huudetaan ihan vähän vielä kovempaa, eiks vaan? Katsotaan. YKK nyt! Ilmastolakko! Nyt on pakko! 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 Suomen osaston toiminnanjohtaja. Tervetuloa Frank, annetaan aplodit.